minkälaista tota noin, niin, minkälaisia tarjouksia täällä on. Täällä on joku tämmönen sähkömopeditski. Tommosen voi voittaa. Olisiko tommonen hyvä varikkomopediksi? Täällä on tota noin, niin meillä, tässä on Finriftin logoa ja sitten on Toolpointin logoa ja Blöklerer. Mitäs tää lausutaan? Blöklerer. Osasinkohan mä sanoa, että on oikein. Käydään, kuulkaa sovittaa nyt näitä näin. Ei kurkita sitten. Mä sanoin, ettei kurkita siellä. Mutta tota noin, niin eikö muuten pikkasen makeat kledjut? On niinku sitten, on logoa ja on tyköistä. Mä nyt pitäis laittaa semmoinen tuulitunneli tohon noin ja sit mun hiukset niinku heiluis tässä niinku silleen. Voiks laittaa hidastettuna sitten tän? Niinku. Ja sulla on hiuksia. No, sen takia mulla on lippis. Mut nyt mä niinku laitan vähän niinku Trestman mainoksessa tän, tota, tän takin niinku tälleen. Mä tuun tästä vähän niinku amerikkalaista näin. Katse horisonttiin. Oh, tää on Amerikka. Tää on tosi hyvän tota noin niin. Nää istuvat. Näähän on pyhä vaatteet, että tota noin. Kyllä, näillä kehtaa. Missäs tota noin, onks teillä semmonen niinku valtavan iso peili pitäis olla vielä? Katos sellainen, että näkee oikein oman ekonsakin. Niin, eko pitää mahtua samaan peiliin. Mulla on ollut ongelmana se, joka housuissa oikeasti pitää olla vyö. Ei tarvii. Ja on muuten kevyet mennä sitten. Tota, on istuvat ja tota, reisitaskut ja. Sitten tämähän hinnasto. Kaikki alle 300 niin on vaan niinku plussaa näistä housuista. On meinaa sen verran hyvät tota, ja istuvat. On sitten timpurit, mitkä tota, käteisellä ottaa kuitin, tai käteisellä maksun, niin saa setelit tänne näin polvisuojaksi laitettua, että sinne mahtuu monta tonnia, mahtuu tänne näin, että paljon nämä maksaa? 112 euroa, mä ajattelin, että 300, mutta 112 euroa, ja tää olikin vissi Alvin kanssa, niin kuin sekin, että nämä on ihan ilmaiset, että herran aika. Joo, eli täällä on avajaistarjouksia huomenna, ja tota, me ollaan täällä perjantaista. Ollaanko mä sitten 10-2 asti, en nyt ihan tarkalleen muista, mutta tota, täytyy katsoa vähän tuossa. Mä voin laittaa tuohon tekstiin editoida se, että milloin me ollaan täällä näin. Mutta. Eli sen tarkoittaa sitä, että mun pitää tänään editoida tämä video, jos mä huomisesta puhun. Mutta torstaina ja perjantaina avajaiset ja me ollaan perjantaina täällä ja Pekko Pelikaani on torstaina ja perjantaina. Sitten täällä on kaikki avajaistarjouksia ja sitten täällä on jotain ruokatarjonta. Onko täällä lounastarjouluksi täällä on? Ja sitten täällä mun, mikä? Munkkikahvit on ja tota, nämä on kyllä hyvät. Tota, sen verran pitää kyllä vielä tinkiä, että kengät käyn kysymässä vielä. ei näille ei voi tota noin niin. Jaa, tässä olisikin tota noin niin, pyhävaatteita kun etitään, niin tässä on niin kuin ihan, ja kyllähän te tiedätte, että niin kuin työkengissä ne ostetaan, mutta kato me yrittäjät, niin me ostetaan nämä pyhäkengätkin täältä työkaupasta. Niin tässä menee ihan niin kuin yrittäjän pyhäkengäksi, niin saatte sinne verotukseen, kun laitettu nekin sitten. Älkää kertoa kellekään sitä, että näitä voisi vapaa-ajalla käyttää. Mutta hei. Ja meikäläis lasten kokoakin on vielä, herran aika. Ja sitten kato, ei tarvitse opetella tuota näitä kengennauhoja sitomaan, kun täällä on tämmöinen yksinkertaisillekin niin kuin meikäläinen, niin on tämmönen niin kuin vaijerisysteemi, en tiedä mikä tää. Kato, hyllystä suoraan ajoa. Herran aika. Tää on täällä kaukosen värisiä. Onko? Katos, kuule Kaukonen, että tota noin, niin täällä on sulle kengät, mutta tota noin, niin älä tuu hakea, kun pidät kuitenkin sponssina näin, niin tota noin, niin mikä siellä on Vaasassa se niitten, niin tota. Hei, kato, tässä on kumisaappaat. Onko tuossa naula-astumissuoja? No, on. Ja nämä on niin kuin ulkokenkiä nämä. Kyllä. Siinä on ihan kunnon kuori. Sitten on vielä toi pieni. Ja tässäkin on tällaiset, että ei tarvii opetella. Kato. Siis tää on niinku, tää on todella hyvä jalassa. Tää on tosi hyvän kokonen. Kokokin on hyvä.
Mutta tota noin, niin ei ole väri mätsi nyt. Että tota, tuleeko tässä nyt dealbreakeria, kun ei ole tota noin, niin väri mätsi? Pitääkö näitä, voiko näitä tilaa tähän eri värille? Ja mikä se oli se sana? One by one. One by, eli paljon se outfitti maksaa one by one. Eli täällä on lippalakki, ei löydy täältä. Se, siitä löytyy meidän ja Findriftin nettikaupasta. Nämä on vissiin 30, 15 pinnan alennuksessa, nyt loppukausi. Sitten täältä löytyy, itse asiassa muuten, huomenna löytyy, tai perjantai löytyy täältäkin, koska me tuodaan niitä myyntiin tänne näin. Että. Mutta takki, tää oli 130 alvin kanssa. Sitten huppari. 35, eli alennuksessa nyt, sekin on alvin kanssa. Siis oikeasti, eihän me saada sisään meidän huppereitakaan näin halvalla. Tää on niinku, no joo, mennään eteenpäin. Sitten housut, nää oli 112 euroa, on hyvät, toimivat. Ja sitten meikäläinen ottaa vielä tosta matkaa tämmöiset Siavin todella hyvät talvea varten kengät, mitkä maksaa, se oli 200. Tasan 200. Eli siitä nyt laskette itse yhteen. Minä nyt, mä unohdin jo ensimmäisen hinnan, mutta tota noin, on tyylikkä. Sen verran nämä outfitit nyt tänään maksaa. Ja hei, tulkaa moikka perjantaina meitä 10-2. Ollaan tuossa pihalla, tuodaan kilpurit siihen ja tuodaan toi meidän Skylani kampiakseli sinne kyllä ihmeteltäväksi, että miten voi kampiakseli katketa ja mitä voitte tulla kysymään, että miten me hajotettiin autot ja voitte tulla kysymään, että miten mä hajotin Skylinen. Otetaan tuohon raato mukaan ja voitte sitten ihmetellä, että mitä autolle voi käydä silloin, kun se on rikki. Mutta käydään vielä katsoa tästä tarjouksia, että mitä kaikkea täällä ylipäätänsä on, myydään. Näitä takkeja, kun tuutte huomenna ja ylihuomenna kattoon, niin niitä löytyy täältä ja sovituskopit löytyy tuolta. Ja housut oli ehkä jossain täällä. Housut on, tulkaa huomenna perjantaina etsimään niitä täältä. Te olette nähnyt PT Vatasen tämän kenkäseinän. Tää on vähän samanlainen, mutta täällä on turvakenki. Ei ole Nikein näitä airei. Mikäs tää oli tää Nikein air-homma? No, tiedätte senkin, mutta täällä on Sievin vastaavanlainen. Tulkaa kokeilemaan. Täällä on vaikka minkämoista kokoa. Ja mennään sitten katsoa eteenpäin. Täällä voi sitten luvan kanssa vetää hanskoja käteen. täällä on eri kokosta ja väristä ja tuntusta. Siinä on, tulkaa kokeilemaan. Siellä on kypäriä. Mikäs on kovin tarjous nyt huomenna? Kovin tarjous. Suomen edullisin hitsauskone, Kempin 180 putkokone on Suomen halvinta. Käydään katsoa Suomen halvinta hitsaus ja ei huonointa, vaan se on niinku hintalaatusuhteelta on niinku nyt on kova tarjous. Kone, se on Suomen edullisin. Kyllä kaikki Kempin tietää. Eli vain huomenna ja ylihuomenna löytyy täältä. Hei. En pompi paljon aiheesta, mutta tämähän on se sarja, mikä meillä on käytössä. Ja paljon tämä maksaa tämä setti? Mä en edes muista tällä hetkellä, mutta kuvaaks vähän tänne. Täällä on, tää on itse asiassa just sama setti, mikä se on Forsen näillä me ollaan kilpuria ropattu ja tästä löytyy kaikki tarvittava ja se mikä ei tästä löydy, niin se voi täydentää tuolta muista hyllyistä tänne näin. Mut joo, pompin aina aiheesta toiseen, niin mikäs homma sä näistä nyt niinku, onks nää kaikki hitsauskoneita? Noni, meikäläinen on luullut aina, että pitää hommata sähkömies paikalle, kun ruvetaan hitsaamaan, mutta tää menee ihan oikeesti keittiön töpseliin vaikka, mutta älkää keittiössä hitsakaan oikeesti, mutta on aika kevyt, nousee näin. Elikkä tämä oli se on tällä hetkellä huomenna ja ylihuomenna 750 euroa verolla, se on Suomen edullisin. 750 euroa huomenna ja perjantaina, tämä näin. Mä en näistä ymmärrä yhtään mitään. Täällä on onneksi ammattilaiset myymässä näitä ja selittämässä. Ja Aksel tulee kertoa, että mitä tämmöisellä tehdään. Mutta se on joku Kempin tuote. Oon kuullut, että nämä on hyviä. Minä en ole kertaakaan hitsannut. Mulla on faija itse asiassa ammattihitsari, mutta en ole ikinä itse hitsannut. Et siinä on varmaan joku syy, että miksi näin. Mutta ajetaan se oma arvo, että ne, että näillä tekee töitä, niin luulen, että tiedätte, että tässä on kone ja tässä on niin kuin edulliseen hintaan se. Ja
Sitten täältä löytyy maskit ja systeemit. On Amerikan kypärää täällä. Panoraama. Panoraama. Sä näet 180 astetta. 180 astetta näkee tuolla kypärällä. En tiedä mitä se tarkoittaa, mutta varmaan te hitsaajat tiedätte. Jos olette Star Warsia katsonut, niin täällä on Skywaterin kypärä on tossa ja tossa on vähän koristeltua ja sitten tässä on näitä noita niin sanottu poliisikypäriä tässä nousee. Me tuodaan maahan noi vannesahat. Vannesahoja tää. Vannesahat ammattikäyttöön ja sitten me myös valmistetaan vannesahan terä nykyään Suomessa. Vannesahoja 3,5 ton. Meillä on oma tuotantolaitos täällä alla. Okei. Okay. Tämän talon alla. Aha. Ja täällä tuotetaan niin kuin vannessahoja? Me tuotetaan, me itse valmistetaan. Okei. Okay. Eberle, saksalainen, yli 200 vuotta vanha tuotantolaitos, valmistaa sen itse aihion ja me liitetään ne täällä. Paljon näitä niin menee vuodessa tämmöisiä? Muutamia. Ei mitään satoja. Ne on mihin käyttää? Teräksen leikkaamiseen tuotantolaitoksissa. Okei. Ja niitä löytyy täysauto, puoliautomaatteja, manuaaleja ja täysautomaattisia koneita. Mä vähän luulen, että meidän katsojissa ei ehkä ole ehkä tätä. Tää on vähän, eikä täällä löytyy vähän niin kuin erikoisempaakin. Jos olette miettineet, että missä on kympin hylsyt, niin ne on tämmöisessä, ne löytyy. Sen takia meillä ei ole löytynyt, kun meillä on tällaisia, niin meillä on aina kympin hylsy kadoksissa, mutta katos. Siinä löytyy. Siinä on kympi hylsy. Valaistuhyllyjä on täällä. Tässä on kuulkaas pihapesuri vähän niin kuin ammattikäyttöä, sitten on vähän niin kuin autopesu vähän tuonne kotikäyttöön, sitten on tää meikäläisen autopesuri. Tämmönen meikäläinen ottaa, kun kilpurit on likasiin. On tämä näin. On meidän valinta tämä. Tämä merkki nyt kilpailee varmaan vähän Milkkarin kanssa, mutta niin sehän meitä haittaa, kun meillä ei ole Milkkarin kanssa mitään sopimuksia, niin mehän voidaan mainostaa vaikka tätä tuotetta. Ja sitten se kaikkeista tärkein, että oikeasti tehän tuutte vaan tänne syömään ilmaista pullaa, niin tähän pöydälle laitetaan huomenna ilmaista pullaa ja mitä muuta siinä on kaverina. Onko kahvia? On totta kai kahvit. Kahvit löytyy. Ja ei siinä vielä kaikki, että siinä on pullaa, niin tsadam, siihen tulee hot dogeita. Ne ei ole vielä siinä, mutta ne tulee siihen. Jos ne olisi nyt siinä, niin ne maistuisi tosi pahalta huomenna. Mutta joo, tulkaa avajaisiin. Mekin ollaan perjantaina täällä.